pyritään ravinne- ja energiaomavaraisuuteen. Tilat tuottavat itse tarvitsemansa energian, eikä niiltä karkaa ravinteita vesistöihin. Mallia kokeillaan jo Knehtilän tilalla Hyvinkäällä. Tämä on Knehtilän luomutila Hyvinkäällä. Kyseessä ei kuitenkaan ole ihan tavallinen maatila, vaan tulevaisuuden tila, jossa pyritään suljettuun kiertoon. Asiantuntijat puhuvat agroekologisesta symbioosista. Se tarkoittaa, että tässä meillä kiertää energia ja ravinteet kiertää tässä tämän järjestelmän sisällä. Tilalla viljellään pääasiassa kauraa, mutta myös muita viljoja sekä hernettä, härkäpapoja ja nurmea. Kierto syntyy, kun nurmesta ja oljesta tuotetaan biokaasulaitoksella biokaasua. Laitoksen jäte puolestaan levitetään tilan pelloille lannoitteeksi. Mukana yhteistyössä ovat energiayhtiö ja kaksi naapuritilaa. Tässä symbioosissa tämä yhteistyö toisen raaka-aine, toisen jäte on hyvin tärkeä niin kuin tilan viljelyn tulevaisuuden kannalta. Tilalla on äskettäin avattu biokaasun tankkausasema. Sen lisäksi biokaasua käytetään viljan kuivatukseen ja rakennusten lämmitykseen. Traktorikin kulkee biokaasulla. Olen todella tyytyväinen siitä, koska luomussa on aika paljon enemmän traktorilla ajoa, kun täytetään rikkakasvit torjua mekaanisesti. Knehtilän tila on pilottikohde, jossa on tarkoitus kehittää energia- ja ravinneomavarainen tuotantomalli. Mallia voisi jatkossa hyödyntää muillakin tiloilla. Apuna on muun muassa Helsingin yliopisto.